Vetteroffin miniryijyt, haiku- ja tankaryijyt ovat olleet erittäin suosittuja. Ne tulivat markkinoille reilu vuosi sitten. Vetteroffin miniryijyissä on kysymys siitä, että asiakas pääsee kokeilemaan ryijytekniikkaa, saa työnsä valmiiksi nopeasti ja saa samalla siitä kauniin pienen taulun tai kortin lähetettäväksi ystävälle. Haiku- ja tankaryijyjä löytyy 4 eri värivaihtoehtona. Lisäksi löytyy pieniä palaryijyjä yksivärisinä ja pieniä patalappuja, mitä voi sitten, missä tekniikka on ihan sama ja mitä voi nopeasti tehdä ja saada siitä hienon patalapun käyttöönsä. Tausta-ajatuksena miniryijyssä on sen helppous ja nopeus. Sen jälkeen, kun on saanut miniryijyn valmiiksi, voi siirtyäkin sitten vähän vaativampaan ja isompaan ryijyyn.